Rauhoitu taas nyt. Ottaisitko itse rauhallisesti, jos joku yrittää tehdä susta hullua? Ei just noiden vainoharhojen. Mä en oo mikään vainoharhainen, vaan sä saat näyttämään mut siltä. Ei, me halutaan vaan auttaa sua. Sinähän tässä apua tarvit, kun liikut tommosen noidan kanssa ja otat kaiken paskan vastaan, mitä se sulle syöttää. Ei mä haluu kenellekään mitään pahaa. Nyt te lähette pois siitä. Hei! Tai mitä, sä käyt taas vai käsiksi? Ei, nyt! Rauhoitutaan, istutaan alas ja puhutaan. Säkin saat kertoa sun näkemyksen. No puhutaan. Mutta nää kaksi lähtee tästä. Iskä tulee. Meikään tekee pizzaa. Meen, mut mun tabletti taas erään. Eli jos mä et sieltä tarvista töissä. Sä et ilmeisesti pysty elää ilman tätä. Vaikeetahan se on. Onks kaikki ok? Joo, miksei olis? No mun pitää nyt juosta sinne töihin. Moikka. Siirrytään tuonne kuulusteluhuoneen puolelle. Mätkö edeltä? Sitten se oli sitonut itse itsensä kiinni keittiöön ja väitti, että mä olin tehnyt sen. Teikö aika törkeitä syytöksiä? Kieltämättä. Mikä toi on? No se on salahuone. Yksi sekopää vakoili mua ja Peppiä sieltä. Niin just. Itse asiassa musta tuntuu, että Marjana tekee sitä samaa nytte. Joku oli nimittäin käynyt tuota taikan kuvaa siirtelemässä ja sit suihkuttelemassa Pepin hajuvettä tänne. Sulla on ollut nyt aika rankkaa, kun taikan sairaus paljastui ja ne muutti pois Pepin kanssa. No, mä olen tässä yöunet kärsinyt, mutta eikö se nyt ole silleen normaalia tämmöisen eron jälkeen? Onko sulla ollut muita oireita? Ei ole ollut mitään, että... Mitä jos kuitenkin pistäytyisit mun luona sairaalassa? Kartoitettais vähän mä tätä sun tilaa. Mä terve. Okei. Okay. Mut muista, että sä voit tulla mun vastaanotolle käymään koska tahansa. Ei varmaan kannata pidättää hengitystä sitä odotellessa. Kertokaapas nuuskijat, löytyykö niistä mun laatikoista jotain epäilyttävää? No eihän niistä löytynyt. Se nyt ei todista yhtään mitään. Tuskin sun bisnekset rajoittuu viinien maahantuontiin. Millä oikeudella sä mustamaalaat Akia? Ei nyt mennä siihen. Kälyn oikeudella. Mä tiedän kuule yhtä ja toista tästä sun viinin tuottajastas. Eikö sä tiennyt, että Aki on Monikan mies? Mun yksityisasiat ei kuulu tähän. Ihme, että perhesuhteet ei ole tullut puheeksi, vaikka te olette pitäneet yhtä jo pitemmän aikaa niin kuin Paita ja Peppo. Pistää vaan miettiä, että mitä kaikkea muuta sä salailet. Mitä jos sä miettisit vähemmän, niin päästäis kaikki helpommalla? Mä en lepää ainakaan ennen kuin sun bisnekset on paljastettu. Sä voit paljastella omia asioitas poliisiasemalla. Mä teen teidän automorosta rikosilmoituksen. Mm.
Venätsä miskaa vai vedätsä molemmat itä? Ei taida olla sun asias. Joo, sori kun kysyi. Moi. Tää on sulle. Kiitti. Onks tää tapahtunut? Mä pääsin käsiksi Miskan tablettiin. No löytyykö sieltä jotain? Se oli jutellut Facebookissa. Jonkun Jonnenkaan. No mistä ne puhuu? En mä ehtinyt lukea. Miska tuli paikalle. No ehkä se on vaan joku Miskan vanha frendi. No miksi sitä pitäisi sitten salailla? Älä tuomitse ennen kuin sä tiedät, mistä niissä viesteissä on kyse. Kiitos. Onko näistä mitään apua? On varmaan, kato. Annat vaan nuo rehut silleen ja kuuntelet sitten ne se haukut, niin mikä se siitä lepy? Ai niin saa pettämisen anteeksi. Katariina ees vastaa mun puheluihin. Ai sä mennät nyt niinku luovuttaa ennen kuin sä oot ees yrittänyt. Ei. Mä en aio mennä tästä. Tuntematon numero. Viitamäki. Monika tässä, hei. Onko sulla mitään tietoa Katariinan liikkeistä? No eiköhän se ole kotona. No ei ole. Mikäli se ei ole muuttanut poliisilaitokselle. Noista kolmesta mä voin odottaa ihan mitä tahansa. Mutta että säkin menet mukaan tommoseen hölmöilyyn. Anna jo olla. Mulla on parempaakin tekemistä kuin jauhaa tämmöstä. Hei, sä voit unohtaa tekemisessä kokonaan, jos Aki toteuttaa uhkauksensa. No sillä taparikollisella nyt ei ole varaa ilmiantaa yhtään ketään näkemiin. Siinä sä kuulit. Osaisit olla kiitollinen, että me yritettiin suojella suokin vaan sen nikkisen metkuilta. Ulla puhuu nyt asiaa. Ja minäkin ajattelin vain ja ainoastaan Amandan parasta. Ja suututit meidän vuokralaisen ja viinin toimittajan. Mistä liennekin viinit varastettu? Mä tarkistin kaikki dokumentit. Viinit on laillisesti maahan tuotu. Tämä erähkyvillä onkin. Tai etä sä kuitenkaan meitä usko. Sä oot niin sekaisin siitä rosvopäälliköstä. Taitaa olla Helena nauttinut Nikkisen luottamusta ihan edestä ja takaa. Ja tollasia vihjauksia mä en kuuntele ensinkään. Mä en oo mistään muusta sekaisin kuin siitä, että mä joudun korjaamaan teidän sotkut. Anna se Monika edustaa Katariinaa. Nimittäin se vei multakin sen firman. On nyt hiljaa. En mä tiedä, minkä takia Katariina on. Onko jotain selvinnyt? Tässä on yksi tanssija ammuskelun tutkijoista. Järvinen. Iiri Viitamäki. Oletteko te pidättänyt Katariinaa? Hän tuli ihan vapaaehtoisesti kuultavaksi. Muutama ei voi tutkinnallisista syistä kertoa. Mä haluan tavata hänet. Se ei nyt onnistu. Mäkelän kuulustelut on kesken. Tuutko käymään tuolla? Sun täytyy auttaa Katariina. Jos se nyt lavertelee rönkön ampumisesta ja laittomista aseista, niin se joutuu vankilaan. Ehkä Katariina ajattelee, että sillä ei ole mitään menetettävää, kun kiihlattukin petti. Älä nyt viitti. Mikä tietysti hakee nää rehut? Anna olla. Mä autan sitä. Mutta en sun takia, vaan siksi, että se on mun ystävä. Miten sä oikein kuvittelet, että sä pääset sen luokse? Mä olen asianajaja. Ikävä kyllä Katariina taitaa nyt tarvita sellaista. Ilmoita, jos jotain selviä. Moi. Moi. Hei, ootas hetki. Oot sä huomannut Sergeissä mitään erikoista? Miten ne? Eiku Heidi ja se Marianna oli huolissaan sen mielenterveydestä. Jaa, kulkeeko ne alkaa tioraumassa pitkän rappukäytävää? Niin sä siis oot huomannut jotain? No sillä oli vähän semmonen heikompi hetki elämässä vähän aikaa sitten, mutta se on nyt ihan okei. Mä oon kyllä vähän eri mieltä. Me juteltiin äsken. Sun on ihan pakko sekaantua tää. Mulla on nää ammatilliset velvollisuudet.
Kyse on nyt siitä, että se Marian haluaa mustamaalata Sergeitä. Niin, Sergei kertokin niistä hajuvesistä sun muista. Aika uskomattomilta kuulosti kyllä ne tarinat. No, on paljon hurimpiakin juttuja joskus kuullut. Tää on varmasti sulle raskasta, mutta kyllä se on niin, että Sergei tarvitsee nyt ammattiapua. Kävitkö sä jo poliisilaitoksella? En vielä. Mua niin hävettää sen nelikon puuhat. Ja että meidän yhteistyö lähti liikkeelle tällä tavalla. Eihän se nyt sun vikas oo. Mua harmittaa, kun se Ismo yrittää käännyttää kaikki mua vastaan. Ja mä niin paljon haluaisin jättää mun menneisyyden virheet taakse. Se kestää aikansa, ennen kuin ihmiset alkaa nähdä sut jonain muuna kuin menneinä tekoina. Sun suusta ei tuu mitään muuta kuin viisauden sanoja. Hei, pitäisikö mä maistella jotain niistä mun viineistä? Ehtisit se kesken töiden? Mahtaako se olla soveliasta, kun sä oot naimisissa? Mun ja Monikan liitto on avioeroavalle valmis. Ei meillä ollut toisemme kohtaan pitkään aikaa enää mitään tunteita. No, ehkä siinä tapauksessa lasillinen. Voisitko sä jättää rikosilmoituksen tekemättä? Mä en välitä Ismusta, Ullasta tai Kamillasta. Kunhan mun poikani ei joudu vaikeuksiin. Onko Sebastian sun poikas? Voisitko sä antaa asian olla? Hyvä on. Ehkä armonpulla auttaa niitä tajuamaan, että mä oon ihan hyvä tyyppi. Kiitos. Mut Ismolta mä haluan anteeksi pyynnön. Sopii oikein hyvin. Senkin on syytä oppia vähän nöyryyttä. Sergei. Mikä sulla on? Hei. Ootsä kunnossa? Nouse ylös. Oot ihan kujalla. No eikä ole. Mitä sä kyttäät mua? Miks sä oot ottanut ton peilin irti tosta? No Marjana vahtii siellä. Sä tarvit apua. Joo, otetaan se kiinni. Mitä? Kuka? No Marjana otetaan kiinni. Ei, mä tarkoitin, että sä tarvit lääkärin apua. Mä juttelin just Kallen kanssa. Just lähe helvettiin täältä sitten. Yritän auttaa sua, jätkä. No mene ulos vaan. Rauhoitu. Mä lähden. Okei. Okay. Tuut sä? Joo, ihan kohta. Mun auto ajan kirkaa sun autonkaan. Ajan nyt! Sori. Mult loppu bensa. Mä käyn tankkaamassa joka. Teet sä jotain erityistä? Ei, mä vaan tsekkasin puhelinlaskuja. Noni, nyt mä rakennan strallis. Jirin petos ei ole hyvä syy mennä vankilaan. Itteeni mä tässä rankasen, en sitä. Ihan turhaan. Sä et ole syyllinen mihinkään. Mä autan sut ulos täältä. Mä en kaipaa sun apua.
Mä oon tehnyt mun valinnan. Älä vaan sano, että sä oot jo tunnustanut kaiken. Nyt kerrot, mitä sä oot poliisille sanonut. Tuleeko sieltä mitään? Joku kokkikisa, missä ne tekee pizzaa. Mäkin Sale voittaisin noin kaikki. Varmasti. Oliver on taas ihan sekasin susta. Se haluaisi vieläkin leikkiä varmaan. No, pitäisikö mun vähän vielä lukea sille? Tutsa? Mä otan iltapalaa. Okei. Okay. Poistanut ne viestit. No mitä? Miksi meidät tänne hälytit? Te saatte pyytää Akilta anteeksi. Ei tulisi mieleenkään. Alkoi unta näin. Te olette syyllistyneet murtoon ja varkauteen. Ja Aki on valmis unohtamaan kaiken teidän anteeksi pyyntöä vastaan. Joo. Ehkä se pelkää poliisi. Hmm. Sun sitä kuuluis pelätä. Ja miksi toi Kamila ja Ulla ei ole täällä? Nekin oli nuuskimassa sitä Nikkisen kontti. Tässä on kysymys meidän työilmapiiristä. Sä olet Amandan toinen osakas ja Sebastian on töissä kuntosalilla. Eihän tästä tule mitään, jos te jatkuvasti riitelette meidän vuokralaisen kanssa. Aki, tulisitko tänne hetkeksi? Ismolla ja Sebastianilla on sulle asiaa. No, mitäs pojat? Mä oon todella pahoillani siitä, että me tunkeuduttiin sillä lailla siihen konttiin ja juotiin ne viin. Joo, mä oon ihan samaa mieltä kuin toi Ismo. Enköhän mä voi hyväksyä teidän anteeksi pyynnön. Ollaan taas kavereita. Mä en oo sun kaversi ikin. Sä lupaat nyt Akille, että teidän yhteistyö sujuu tästä eteenpäin ilman ongelmia. Anteeksi, vitsi, nyt ei kyllä kuulu yhtään mitään. Mä lupaan. Hienoa. Tämä oli sitten tässä. Älä luulekaan, että oli tässä. Ajatuksen voimalla, kun mennä sieltä soimaan. Tässä on mennyt vaikka kuinka paljon aikaa. Eikä se Monika ilmoita mitään. No kyllä se soittaa sitten, kun se kerkeää. Närsittää vaan, kun ei voi itse tehdä yhtään mitään. No, mutta Monika on kova muija. Se jos joku, niin se puhuu Katariina kuiville. Nimimerkillä firmansa menettänyt. Onks luutesi? Katariina on vangittu. Sergei. Mikä sulla on? Tarvii sun apua. Olipa sillä kirja.
Saatko pelaa sun tabletilla? Joo, saat. Ootas. Mites tää auki? No, mikäs peli laitetaan? Olisiko tää hyvä? No. Eli Katariina on nyt tutkintavankeudessa. Se tunnusti osallisuutensa ammuskeluun ja luovutti laittoman aseensa poliisille. Kai se joutui istuun. Ainakin oikeudenkäyntiin asti. Ilman mun sähläilyä se olisi ikin mennyt sinne kyttikselle. No olisahan se nyt kuitenkin tunnustanut se joka tapauksessa ennen kuin se kuuli edes siitä sun ja Heidin säädöstä. No mutta se muutti jo mielensä mun takia. Voit sä auttaa sitä? Katariina ei halua apua, vaan tuomion. Se kuulemma ansaitsee joutua vankilaan. Että sellaista. Sun pitää nyt saada se ymmärtää, että se on syytön. No toi on kuule vähän myöhäistä, jos se on mennyt ilmoittaa itsensä sinne poliisille. No mutta eihän ne voi syyttää sitä mistään murhasta. Eikö tosta saa jotain ehdoalasta? Katariinalla on aiempi tuomio kuoleman tuottamuksesta. Sun täytyy varautua siihen, että se voi saada ehdotonta vankeutta. Mites se huimaus, joko se rupeaa hellittämään? No, se on sellaista, että se tulee niinku yhtäkkiä ja sit se lähtee pois ja sit pystyy toimimaan ihan normaalisti. Joo. Sä kerroit, että sä oot kärsinyt unettomuudesta. Onko sulla jotain muita oireita? No, äänet on välillä aika outoja. Äänet? No, sellaisia kumeita ääniä. Vähän niin kuin olisit jossain kaivossa. Mutta tämä kaikki johtuu siitä Mariannasta. Se yrittää tehdä mut hulluksi ja hiippailee sen vanhan hiilikuilun kautta mun asunnossa. Joo. Miltä susta tuntuisi, jos mä kirjoittaisin sulle lähetteen psykologille. Saisit ihan rauhassa jutella näitä asioita läpi. Tässä nyt jumalauta auta mitkään lätinät. Olis pitänyt arvata, että eihän sulta mitään apua saa. On muitakin vaihtoehtoja. Istunut vielä, niin puhutaan. Katos. Säkin oot päässyt äitis puhuttelusta. Joo. Sehän vielä pakotti mut ja Ismo pyytää Nikkiseltä anteeksi. Ootko nyt sit kotiarestissa? No, on tässä vielä viikkoraakin katkolla, että harmi, ettei ne salapoliisileikit tuottanut mitään tulosta. Monika tulee pettymään, kun tajuu, että Aki on yhä Helsingissä. Tekeksi joku toinen keino päästä sitä jätkästä eroon? No niin pitää. Mä en nimittäin ikinä enää suostu samaan takakonttiin sun ja niiden kahden idiootin kanssa. No nyt se on niin lepposa. Mullakin jututti meitä ihan hermosen. Mutta ei se vissiin ihan hakoteilla ollut meidän välisuhteen. No oisko sussa vihdoin miestä puhumaan ne asiat selväksi? Vois ollakin. Lähetään siitä, että mä määrään sulle nukahtamislääkkeitä. No hyvää unta tässä on kaivannutkin. Joo, toivottavasti saadaan sillä tilanne rauhoittumaan. Mut nää lääkkeet on tarkoitettu vaan väliaikaiseksi avuksi. No en mä nyt tollasia lopuikään niin vetäskään. Vitamiinit riittää jo hyvin. Joo, no niitä sä voit syödä jatkossakin, mut ethän sä syö nyt mitään muita lääkkeitä. En. Joo, hyvä. Elikkä noin. Sulle on nyt lääkemääräys apteekissa odottaa. Otat aina yhden tabletin puoli tuntia ennen nukkumaan menoa. Okei. Eli tää oli varmaan nyt tässä. Joo, mä varaan sulle vielä kontrolliajan viikon päähän. No eikä se nyt riitä, että nähdään rappukäytävässä. Mä oon lähdössä työmatkalle. Mun kollega ottaa sut vastaan. Toi Mäkinen on oikein. En jaksa yhtään puoskaria nyt, anteeksi vaan. Tai siis lääkäriä. Sovitaanko, että tavataan sitten, kun palaat sieltä matkalta? No tehdään sitten niin. Käydään vielä läpi noi sivuvaikutukset. No sen pystyy varmaan katsomaan sitä pakkauksesta. Kiitos avusta.
Taisi olla, että Monika on väärässä. Katarina selvii pelkästään sakoilla. Eiköhän juristi tiedä nämä hommat vähän paremmin kuin sinä. Mä nyt vaan yritän auttaa sua. No Faija on ainakin tyytyväinen, kun saa Katarina linnaa. No mä luulen, että Lasse on enemmänkin vaan tyytyväinen, että sinä Katarina erotte. Miten ne erotaan? No mä etenkin käsitin, että Katarina jätti sut, kun sä petit sitä. Pitäisikö sun nyt vaan alkaa kattoa ympärillesi? Stadion on kuitenkin täynnä tasokkaita naisia. Kumma, että sä et ole löytänyt yhtään. Niin, no. Ois niitä totta ei ollut, mutta mä varmaan ehkä enemmänkin sit viihdy sinkkuna. Joo, no mä en. Mä aion saada Katarina takas. Mennäänkö sä lepas sille sit jonkun viilan kakkuun vai? Mä odotan sitä niin kauan kuin tarvii. No se voi joutua istumaan vuosia. Ja ekaks sun pitäisi saada se jotenkin lepyteltyä. Näinhän ne asiat selvii. Syvässä hiljaisuudessa. Pitäisikö meidän pyytää Ulla hetki? Sain meidät ainakin haukkuun toisiin. Sanois nyt suoraan, että mikä sua riippuu eniten. Se, että sä sekaannuit Monikaa. Mut vasta sen jälkeen, kun sä olit lähtenyt. No oisin mä voinut jäädäkin. Mutta sä nyt annoit ymmärtää, että se Pirjo-juttu oli sulle vähän liian iso pala sulatettavaksi. Tulit kuitenkin takas. Mut en sun takia. No ootan sä vähän mustasukkana. Mielä pois. Susta. No mulla on ihan sama, mitä sä teet, kunhan et sekaannu mun siskoon. Mä oisit kuule ite pysynyt erossa musta ja Isabellasta. Kuinka kauan sä aiot jauhaa siitä Pirjosta? Kun se lähti, niin siirtyisit nyt itekin väitelle eteenpäin. Mun poika on ilman äitiä sun takia. Mä annoin sille mahdollisuuden tunnustaa, mut se päätti lähteä. Että oisko nyt vaan ollut, ettei se niin hirveesti välittänyt susta ja tästä teidän Oliverista? Mitä sä sanoit? Se meni tämän liian pitkälle. Nyt jos alat riehua täällä, voit saman tien lähteä. Tää on kyllä sika hyvä. Mitä mä en ennen tainnut katsoa tätä? Sulla on ollut varmaan parempaa tekemistä. Ai niin kuin snärsyttäminen. Tai jonkun muun. Mitä sä meinaat? Hei, mitä sä nyt yleensä tuolla hienolla tabletilla teet? No esim. Koulujuttuja. Täällä on tosi kätevä hakea vaikka jotain tietoa johonkin esseisiin. Mä oon itekin joutunut tutkimaan vähän historiaa viime aikoina. Ei taida olla sun lempipuuhia. Ei todellakaan. No mä tiedän, mistä sä ainakin tykkäät. Hei, mä oon nyt tosi väsynyt. No ei sitten. Oudolta. Se tukkakin on ihan sekasi. Niin, mä tosin innostuin vähän pitkästä aikaa jookailemaan. Niin. Oliko sulla täällä kenties joku guru seurana? Yksi liiketuttu tos piipahti. Mä ajattelin, että ootko sä keitellyt täällä kuumia päiväkahveja sillä aikaa, kun mä raadan töissä. Mä menen suihkuun. Joogaamassa. Sulla on joogan näytä.
suu kiinni ulos. Hän näkyy selvinnyt hengissä sieltä Sergein luota. Saikohan se puuttuu sille järkeä? Käydään kysyä. Moi. Onko Sergei yhtään parempi? Ajattiko se sutki pihalle? Mä en voi valitettavasti kertoa muuta kuin, että tilanne on hallinnassa. Eli se saa kuitenkin hoitoa? No, mutta voiko sä edes kertoa, että kauan se joutuu olemaan siellä? Missä? No, mielisairaalassa. Ei se missään laitoksessa ole, vaan kotona. Onneksi sä kävit lääkärissä. Kunnon yöunien jälkeen kaikki näyttää paljon valoisammalta. No niin, menepäs kotiin siitä, niin pääsee tässä nukkumaan. Kauniita unia. Unia. Tällä kertaa tablettikin mukana. Nää heilalla. Tällä kertaa tablettikin mukana. Helvetti! Mä heitän sen kohta seinään. Mut sä oot saanut selville, kuka se Jonne on. Sen faseprofiili näkyy vaan kavereille. Mut miskä on sen kaveri? Ja sulla on tunnukset sen tablettiin. Mä murtauduin sinne taseille. Mut ilmeisesti Miska on poistanut kaikki sen ja Jonnen keskustelut. Oot sä varma? Sä taisi tajuta, että mun epäilykset on herännyt. No, onko se käyttäytynyt jotenkin muuten oudosti? No, ei se varmaan edes ole tajunnut, että mä oon sille vihainen. Tai sit se vaan esittää, ettei joutuisi puhua. Mun on kyllä vaikea uskoa, että se pettäisi sua. Siltä se nyt vaan ikävästi näyttää.